I'm extremely gay. Onko nyt ihan oikea aika alkaa heittelee jotain hyviä läppiä? Ei ymmärräksä, että rakki. Mä näen sen, se on tuolla vitun korkeassa tornissa. Perkele. Sitten lähtee pikkaa alas, niin mä lähden eteneen. Entäs se on toinen? Sitten no nyt lähtee, nyt äijä, nyt lähtee. Siinä se on. Kaikki ohi, kuoli. Kuuluu Äijä täällä on, rapina. mikä ase tällä on, mikä ase? AKM, full uppi. No, hand Zombeja tulee noin 4000 tänne Otatko vittu sen aseen käteen, saatanan läski? Tää vittu. Tulee pelaajakin. Oi. Eikö kuollu? Mulla olikin jotain pää. Äijä. Tuossa on toinen pelaaja. No, mä yritän tulla. Mä juoksen koko aika. Nyt tulee. Saatana! Kuoli. Ja pisti 4,5 lipasta. Äijä vaan rytyää vittu, pukittaa mihin. Vittu toi on idiootti, se juoksi suoraan tänne. Mä rupesin luuttaa nyt tätä toista äijää, ota. Jos on Winchesterin kuteli. Tulee... Nyt äijä. Odota. Oliko se niinku pelaaja vai Ei, zombi? zombi. Saatana ruumiit liukuu täällä ympäri. Ui vittu, mä oon ihan paskana, äijä. TTSK jackettia. Mitä on siis? Joo, kaikki ruumiit. Äijästä nimikin muuttu. Player listasta ruumiit. Se on se Ui. Vittu lehmät painukaa vittu. Pääsee. Kauan veikkaat, että menee, että mut ammut. 10 sekkaa. 10 sekkaa. Aloita nyt laskemaan nyt täällä 1, 2. Älä laske ääneen mieleen. Siellä pelaa. Ui vittu! Äijä se näki mut. Ui. Meni 5. Mä en kerännyt kuolee vielä. Mä lähden kiertän tätä aitaa nyt. Mä menen napauttaan ton äijän tuolta mun CR. Vittu, et pitäis sanoa 5. En mä kuollut. Vittu mä tapan tän äijän. Mä lupaan. Mä en kuole, mut se kuolee. Ui saatana! Ai vittu! Ui siinä on Dragunovi! Tää on vittu kun saatanan kuulla pystytään vitun CR. Mä osuin siihen. Se meni maahan makaa. Siinä se on. Äijä! Mä tapoin sen, mitä? Mä tapoin äijän Dragunovin kaa. Mä vedin napin pohjaan CR:llä. 100 metrin päästä, ei 50. AKM. Ota se saatanan AKM nyt vittu. Sieltä tulee se toinen äijä ihan just. Mä ei ota tätä AKM käteen. Äijä. Sulla on rekordi päällä. On, mä otin videolla se kun mä vedin vaan napin pohjaan niin äijä tipahti vittu. Mä asuin sitä päähän. No niin. Korkka ja militari. Ruinet. Kaikki ruinet. Mä en tiedä sitä miten se toimii, mutta... Niin, no en mäkin. Nyt kokeillaan. Mä tähtään tässä heitossa. Koska se räjähtää. Ai, nyt. Ei tää oo ketään. Oli puki niinku arvattavissa. Mitä tää mun peli tekee? Vittu mua kuumottaa. Siinä on pelaaja. Oota, nyt lähtee.
Tuppa siitä, tuppa. Joo, näyttö heiluu niin maan perkeleesti. Siinä se on. Kuoli. Joo, se tippui sinne. Onko täällä lisää? Mistä mä tiedän, onko tää ihan kokonaan kuollut? Mitä tää? Mun äijä lähti juokseen itekseen ihme suuntiin. Jos on ragdolli. Check pulse. Has steady pulse. Headshot, pum, sinne tippu. Harmi kun mä en oo aina kun mä sanon, että ei täällä ketään lähdetään meneen, niin alkaas muuten paukkuun ihan. Mä näen pelaaja. Ui. Se näki mut. Nyt lähtee äijä. Se näki mut, mä näin sen. Toi on se, joka mua ampui luultavasti. Onko siinä 2? Raiskattavaksi. Äijä nyt lähtee mitäkään. Nyt vittu. Sä ikinä miettinyt kuinka käy? Ota. Sä ikinä miettinyt, että sä kuva. Kaikki ohi. Kuoli. 3 kutia upotin siihen. Jos silloin kaveri täällä, niin muahan ei ole enää. Tää mun äijä jää taas sutiin paikalleen. Se vuotaa vasta. Kuoli. Mä menen tohon kuusen alle, ettei mä viammuttaa. Äijä talo. Äijä. Mä Blade Carrier full setti vittu. Vittu ruineet! Vittu Black Arbandi ainut vittu pristineet täällä. Pitäisikö mä otan tän Blade Carrier complete set? Luultavasti. Eiks kannatakin? Vaikka se on roppu. Joo, kannattaa. Mitä tästä? Ai vittu! Juokse nyt saatana! Vittu! Ai perkele! Siinä! Mä olen nyt perkeleen autisti! Kuoli. Täällä on 3 äijää, täällä on 2 äijää. Äijä mu... Kuole nyt! Mitä vittu? Kuole nyt saatana! Mitä helvet? Rumpulippallinen perseeseen ja äijä juoksi näin viekin karkuun vittu. Ui vittu! Nyt se tähtää ui vittu, oi saatana! Vittu tää ei juokse. Noniin, ei sitä oo. Missä on? Siellä. Tähtää nyt! Joo, welcome to Daytona. Kuoliks sä? En. Mutta mä juoksen vieläkin sen perässä, sä äijä. Tää suoraan. Siinä. Mitä? Hakkeri. Mitä? Kui? Mä ampuin tätä ajopitystä. Mä rupesin lataa jostain syystä. Se oli ai vittu! Mitä? Ammuin ihan vittu. Nyt niitä lippaa se niitä kuteja. Missä se mun... Joo, tää droppas mun rumpulippaa niin johonkin. Tää ei motaa se tajuttomuuden ole kuteja ja vahtaa zombi. Mene nyt vittuun, saatana. Jumalauta. Mä saatana koira huitoamaan. Mä ammun nyt tätä joka päähän. Ei vittu! Mitä helvettiä? Mulla on 90 lippassa ja tää valittaa, että mulla... Mä en pysty... Joo vittu, GG. Ota se saatana magnumi. On damage, toimiiks se silleen? Jumalauta Joona, mulla ei kutea. Vittu, tää on ihan ruinat. Äijän nimi muuttu playerlistissä vittu. Little ruinat. Ai helvetti, koska on Sä haluat nähdä, että... Ei vittu, sieltä tulee zombia, mä pandake. Cancel, vittu cancel! Saatana äkki, cancel! Ei vittu mikään. Tää jatkaa vittu juoksussa vielä pandakeen. Vittu mä otan tos korp... Noni voi, vittu mä lopun ihan just tässä. Koska... Mä en edes muista Tää peli vittu.
Joo, ei oo kuteja. Ei. Vittu. Nyt mulla on vittu inventorissa binokularit päällekkäin lippaan kanssa. Pistä se saatana lipas sinne aseeseen vitun autisti. En mäkään vittu oikein. Mä kuolen tänne. Tarviks tää hakuun kuteja? Ota nyt mä juoksen täällä satana ympyrää ja mitä? Vittu mikä saatanan peli, se mun rumpulipas on tuolla keskellä tietä. Ja nyt mulla ei oo AK:ssa mukaan enää normilipasta. Tässä on 9 kutia sisällä, mutta mä en pysty käyttämään. Tää teekö, painat liipasen, mutta tää klikkaa vaan. Mä otan nyt sen irti sieltä. Mut tullaan ampuun tänne meinaan tässä välissä, kun mä yritän ladata tää. No niin, nyt mulla voit latata se aseeseen kippaan. Kiitos. Onks sulla mikinää nyt päällä tässä sun rekordi? Mitä vittua? Siis tää vittu klikkaa vaan kun sä painat liipasen. Ei jumalauta mikä peli. Mä kuolen ihan just, näyttää ihan harmaa. Se sitten Joonalta... Täällä on joku snipe vittu. Ei jumalauta, tätä ei pysty luuttaa. Ei, itseäni. Täällä on huntin skopella joku. Ai vittu! Ai juoksen! Joo, juodaan kanssa. Vittu tää peli on vittu raski saatana. Mä oon tajuttomassa. Juokse. Joo. Juokse nyt perkele. Sä meet ihan just sitten uudestaan tajuttomaksi. Joo. Mä juoksen nyt johonkin. Mä oon... Ai vittu! Perkele. Ui. Mä saan ihan keskellä metikköä. Ai Glotzera saa jumpia. Niin, nyt sun pitää pantakin. Use. No useetko vai et? Äijä miettii 10 minuuttia, miten tää laitettiin? No niin, nyt pitäis saada joku ase, mikä toimii. Magnumissa ei oo yhtäkään kutia. Lataa ne sinne. Jumper! Mitä? Ui! Siinä on äijä. Mihin se meni? Siinä oli... Ota se saatana! Ui! Noin Ui vittu tää on kyllä. Kuoliks? Joo, mä en saanut asetta käteen. Teekö nostettua niinku vittu Spacelle?